Hyvät opiskelijoiden vanhemmat, huoltajat ja läheiset, olen Päivi Saarelainen, Salpauksen rehtori. Opiskelija-arki meillä koulutuskeskus Salpauksessa on jälleen hyvässä vauhdissa. Meillä opiskelee vuoden aikana noin 14 000 nuorta ja aikuista. Henkilökuntaa meillä on noin 6500, josta suurin osa opetushenkilöstöä. Kannustamme kaikkia oppimisen rohkeuteen, tekemisen iloon ja reiluun asenteeseen. Ajatukset kääntyvät varmasti nyt viimeistään ilmojen viiletessä syksyyn. Ja vaikka emme voikaan aina kasvokkain tavata, on silti hyvä kokoontua tärkeiden asioiden ääreen, vaikka näin ihan uudella tavalla. Nykyisessä tilanteessa on hyvä miettiä, miten voimme entistä paremmin tukea opiskelijoita heidän mahdollisesti kohtaamissaan haasteissa. On tärkeää keskustella ajankohtaisista asioista. Ja arjen sujuvuuden varmistamiseksi meidän kaikkien on oltava toisiamme kohtaan ymmärtäväisempiä ja joustavampia kuin ennen. Olen varma, että pyrimme kaikki parhaalla mahdollisella tavalla tukemaan opiskelijoita ja turvaamaan heidän opintojen etenemisen. Moni asia tänä päivänä koulutuksessa on eri tavalla kuin aikaisemmin, mutta käytännön taitoja ja kädentaitoja oppii vain harjoittelemalla ahkerasti. Opinnoissa on paljon valinnaisuutta ja henkilökohtaisia polkuja. Opiskella ja oppia voi monella eri tavalla. Ja vaikka ammatillinen koulutus ei vielä kuulukaan oppivelvollisuuden piiriin, tarkoittaa opintojen aloittaminen sitoutumista yhteisiin aikoihin ja läsnäoloon kulloinkin sovitulla tavalla. Me Salpauksessa arvostamme sitä, että olette kiinnostuneita nuortenne opinnoista ja niiden etenemisestä, mutta myös jaksamisesta ja koulussa viihtymisestä. Säännöllisen ruokailun ja unen merkitystä unohtamatta. Näissä nuoret saattavat tarvita vielä myös seurantaa ja patistamistakin. Tämä korona-aika on tuonut muutoksia kohtaamisiin, emmekä valitettavasti vielä tiedä, minkälainen syksy meille muodostuu. Toivotaan kuitenkin, että voimme jatkaa koulua normaalisti mahdollisimman pitkään. Onnistuakseen tämä edellyttää meiltä kaikilta korostetun hyvää käsihygieniaa ja sitoutumista kulloinkin voimassa oleviin ohjeisiin ja määräyksiin. Lisääntyneessä verkko- ja etäopiskelussa on kuitenkin myös paljon hyvää, ja samalla se kehittää meidän kaikkien jatkuvasti lisää tarvitsemia digitaitoja. Wilma on varmasti teille monelle ennestäänkin jo tuttu. Se on myös meillä pääasiallisen viestintäkanava. Joten se on hyvä ottaa heti käyttöön ja ladata mahdollisuuksia mukaan myös puhelimeen. Näin voitte joustavasti seurata opintojen etenemisestä ja olla yhteydessä meihin tarpeen mukaan. Viestimme Wilman kautta kaikista meille tärkeistä asioista, tiedotteista ja opintojen järjestelyistä. Kevät on ollut meille kaikille varmasti poikkeuksellinen aika. Opimme kuitenkin varsin pian toimimaan muuttuneissa olosuhteissa, ja vaikeistakin asioista selviämme, kun yhdessä haemme niihin ratkaisuja. Tehdään myös tästä syksystä ja opiskelusta kaikkinensa mahdollisimman hyvä. Jos teille herää kysymyksiä tai olette huolissanne jostakin, ottakaa reilusti yhteyttä vastuuohjaajaan. Olemme täällä Salpauksessa teitä varten. Toivotan teille vanhemmille, huoltajille ja läheisille opiskelijan tueksi voimia ja jaksamista. Opiskelijoille toivotan intoa ja iloa uuden oppimisen äärellä. Hyvää syksyä kaikille!